Pietiläisen morjesta. Uudessa Kymlehden artikkelissa mä käsittelin pikkusen vapaaottelua ja sen ottelutaktiikoita. Nyt ollaan Tampereen jiu-jitsu-koulun salilla ja täällä Jarno Nurmisen johdolla koitetaan käydä käytännössä näitä samoja asioita vähän lävitse. Hyvä, eli seuraavaksi käydään tästä vapaaottelusta läpitte tuota pystyottelua painijan näkökulmasta. Eli Ville on painija, niin painijalla pääsääntöisesti se on hirveän pitkä pohja niissä maahanvienneissä, että se mitä painija yleensä yrittää, niin viedä kaverin tonttiin ja jäädä siitä päältä sitten tekee damakee. Eli me käydään sitä pystyottelua pikkusen läpitte, eli mä toimin Villellä avustajana, Ville vie mua mattoa, lyödään ja potkitaan ja Ville kyttää sitä paikkaa, että saa sen kaverin mattoa ja pääsee siitä sitten toimii sitä omaa peliä. Eli hyvä. Nyt esitettävä ottelutyyli on ominainen stereotyyppisesti erityisesti paini- ja judotaustan omaaville ottelijoille. Tyypillisiä alasvientejä ovat tässä esitettävät kahden ja yhden jalan kaadot. Tätä ottelutyyliä toteuttava ottelija ei pyri varsinaiseen iskujen vaihtoon, mutta tietty määrä iskemistä on yleensä tarpeellista sopivan paikan petaamiseksi onnistunutta alasvientiä varten. Hyvä, eli tuossa oli nyt vähän sitä painijan pystyä, eli painija yrittää viedä mattoon kaverin. Ja seuraavaksi käydään läpi, että mitä sitten, kun se peli onnistuu, niin se on tietysti se, että painija yrittää pitää sen kaverin siellä matossa ja tehdä sitä päältä joko yleensä lyödä luovutukseen tai kuristaa tai lukottaa, mutta se juttu on niin kuin siinä, että painija pääsääntöisesti yrittää, kun se saa mattoa vietyä, niin pysyä siinä kaverin päällä ja tehdä siitä niin paljon damakea, että se voittaa sen ottelun. Eli seuraavaksi me käydään läpi, me otetaan vähän pystyä, sitten tulee maahanvienti, niin Ville jää siihen päälle ottaa sitä omaa peliä ja mä pelaan alta sitten omaani. Hyvä, eli yksinkertaisin tapa matossa tapahtumaan lyömiseen on iskeä kaverin jalkojen välistä, usein seisaltaan. Laaja liikerata mahdollistaa runsaan voiman saamisen lyöntien taakse. Keskeisenä ongelmana on yleensä lähinnä ulottuminen kaverin päähän. Toinen vaihtoehto matossa tapahtuman iskemiseen on niin sanottu hyvän position hankkiminen. Eli vastustajan jalat pyritään ohittamaan ja hänestä saamaan hyvä kontrolli. Perimmäisenä tavoitteena tässä on yleensä niin sanotun mount position saavuttaminen, joka on iskemisen kannalta yleensä ihanteellinen tilanne. Eli tuossa nyt käytiin läpi painia maahanvienti ja pääsääntöisesti mitä siinä tapahtuu on se ground and pound. Eli yritetään pitää kaveri matossa ja lyödään, että ensimmäisessä pätkässä tuli se, että Ville oli pystyssä itse ja löi siitä.
jälkimmäisessä se oli se, että se yrittää tulla ihan siitä iholta lyömään, hakea parempaa positioa ja lyödä sitten siitä. Eli semmoista.